Kiitos kun likkasit videon auki ja tervetuloa kanavalle. Selän takana olevassa puussa roikkuu kyltti, missä lukee Äijönvuori. Ja sen pitäisi olla käsittääkseni tolla suunnalla. Siellä kyllä lukee, että yksityistie, mutta nuoli näyttää sinne, niin sinnehän me lähdetään ja toivotaan, että se sieltä löytyy. Ja se mitä mä Äijönvuoresta tiedän ennestään on se, että siellä pitäisi olla useampikin luola. Toivotaan, että me löydetään ne ja löydettiin tai ei, niin pistä sä kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Lähdetään kattoo, löytyisikö luolat. Kauas ei tarvinnut kävellä, kun löytyy ainakin ilmeisesti itse Äijönvuori. Siinä on aikamoinen kivenjärkele nimittäin edessä. Ja tuo nuoli näyttää suoraan sinne. Eli nythän me lähdetään sitten pyörimään tätä ympäriinsä ja katsomaan löydetäänkö me täältä niitä luolia. Ja kun nimenomaan netissä mainitaan, että Äijönvuoren luolat, niin sehän kertoisi, että niitä olisi useampi. Pitäisikö ennen kuin kiivetään tonne päälle, niin kiertää tänne suuntaan, kun tänne kerta polku lähtee. Kun harvoin luola on kallion päällä. Tonne menee heti tollanen pieni. Tehäskin semmonen juttu tässä vaiheessa, pistää kamera kiinni ja napataan toi otsalamppu otsaan, niin nähdään noihin onkaloihin sisällä. No niin, nyt on valoa otsassa, niin kurkataan uudestaan millainen onkalo se on tää. Toi on niin pieni, että tonne ei... No ehkä siihen just kyljelleen ihminen mahtuisi makaamaan, mutta ei sen kummemmin. Jatketaan matkaa. Tässä selkeästi menee tämmönen polku, mitä on enemmänkin kuljettu ja on nimittäin kivikkoista ja lohkareista tää maasto, että tarkkaan saa katsella, ettei liukastu kautta kompastu ja astu mihinkä kuoppaan. No niin, nyt tulee jo oikeasti luola tuolla. Ja mikä on värjännyt tollain keltaiseksi ton kiven tosta? Kommentoi tonne alle, jos tiedät, miksi se on tommoista keltaista. No nyt mun jäi johto tohon oksaa kiinni. Johdolla tarkoitan, kun toi kameran johto oli unohtunut ladata, niin on nyt virtalähteessä kiinni toi kamera. Täällä kun on satanutkin viime yö ilmeisesti, niin wow. Hitsi kun on sen verran kapea, ettei meikäläinen taida mahtua tosta läpi. Tästä näkyy tonne... Mitäköhän tonne näkyisi? Varmaan 7 metrin päähän, kun se niinku putoo tuolla selkeästi alemmas. En taida kyllä mahtua tosta läpi. Ja suoraan pää yläpuolella tuo raossa on tommonen littana kivi kiinni. Pysy siellä, älä putoo mun päähän. Tää on niinku useamman metrin korkea tää halkeama ja... Mutta menee tosta yhdestä kohtaa niin pahuksen kapeaksi. Kuinkahan syvälle se putoo tuolla, kun pahus kun me ei päästä tonne. Tässä on aika hoikka poika, että pääsis. En kyllä uskalla ottaa sitä riskiä, että jään jumiin. Sieltä ei mua kukaan löyvä koskaan, jos sinne jää. Kuvataan tosta kauempaa vielä tonne luolan suulle uudestaan. Tähän se ei näy kuinka pitkälle se jatkuu tonne. Se on kanssa lohjennut tuolta ylhäältä joskus toi järjetön kivenmurikka, tommonen littana ja tippunut ja liukunut siihen ja muodostanut ton luolan.
On kyllä komeen näköinen. Pääsisinköhän mä tästä kaatumatta tonne ylös? Pääsin. Joo, ei se oo kauhean paksu tuo lohkare. Ja siinä on itse asiassa 2 niitä päällekkäin. Ja tuollakin on tommonen rako tonne. Ei se oo kauhean paksu. Ehkä metrin paksuinen toi kivenlohkare, mutta on se valtava kokoinen. Jatketaan sitten kierrostamme täältä ympäri. Tämä on tosiaan tällaista kivikkoa, missä kuljetaan. Tää on märkänä nimittäin aika liukasta ja hankalaa. Mutta ei se mitään, kyllä me täältä päästään. Katsotaan löydetäänkö vielä lisää luolia. 2 ollaan nyt löydetty. Ja sehän on jo luolat. Elikkä ei ole varmaa onko niitä lisää. On tää kyllä ihan mielettömästi lohkeillut tätä kiveä. Kaikki nämä, mitkä tässä kumpuja näette, niin ne on kivenmurikoita. Ja tuolla nousee jopa miinuskulmassa kallio ylös. Jaha, nyt onkin sitten vähän hankalampi nousunen kohta. Hyvin päästiin siitäkin. Ton röyhkiön alla tuolla oli se äskeinen luola ja sieltähän näkyy valo läpi. Eli se täytyy tulla tänne jonnekin. Aha, näinköhän olisi tuolla se, mihin se laski syvälle, sieltä näkyy. Ja tuollahan näkyy muuten se halkeama lisää täältä suunnasta. Nyt täytyy tonne jotenkin päästä kaatumatta. Aikalaista kiipeä. Joo. Pistetään valoa vähän lisää. Toi on varmaan se luolan pohja, mikä me nähtiin sieltä äsken. Jatkuu tän murika alle, mikä on tossa noin. Jaha, ja kierroksemme jatkuu. Tonnekin menee tommonen onkalo. Sinne mahtuisi seisomaan, mutta siinä ei muunlaista luolaa oo. Oho, sekin kivi heilahti jalan alla. Tää on kyllä halkeillut tosi rajusti. Tossa näkyy, on tonne ylös asti halki. Tuolta on, eli toi vasemman puoleenkin on oma irtokive lohkareensa. Monta metriä korkea sekin siinä. Ja tuolla näkyy tollanen luola. Siinäkin on useampi kivi, 3 ainakin eri kiveä, mikä muodostaa niin sanotusti katon tohon. Tai toisen seinän voisi tässä vaiheessa sanoa ennemminkin kuin katon. Oho, nyt on taas semmonen kohta, että mennään pahuksen varovasti alas. Pääsin. Tää on toi äskeinen onkalo päinvastaisesta suunnasta. Saanko mä enemmän valoa sinne? Se on kans ihan tommonen. Ei, toinen puoli oli niin kapea, että sieltä ei mahu läpi, mutta tältä puolelta mahtuisi kyykyssä menee tonne sisään. Jaha, missä se polun tapainen jatku? Tuolla jossakin. Siinäkin on toisella puolella tollanen. Mutta se menee niin lähelle tota tonttia tohon, että me ei siihen mennä, ettei vaan häiritä kenenkään yksityisyyttä. Vaan tutkitaan tätä, kun tää taitaa olla tää meidän pääkohde. Jaha, ja lisää tuommoista halkeamaa löytyy, mihin. Kuinka pitkään sekin näkyy, se kääntyy tuolta perältä. Oho. Ja tonne päällehän me yritetään kohta päästä. Mä täällä innossani tutkin koloja ja onkaloita ja
onnistuin saamaan itteni semmoiseen paikkaan, mistä ei päässytkään eteenpäin jatkaa matkaa. Piti palata tämmöiseen kohtaan takaisin. Mutta täältä nousee ihan poluksi muodostunut tänne ylöspäin. Näinköhän me päästään tätä kauttakin tonne päälle, ettei tarvi palata sinne takas. Ja lisää luolaa löytyy. Ei kun otsalamppu takas päälle vaan. Wow. Se on ihan kunnon läpiluola. Aika matalaksi menee tossa ja märkää siellä on, mutta tosta meikäläinenkin pääsis ryömimällä läpi. Enpä ole näin montaa niinku luolaa varsinkaan näin pahuksen pienellä alueella nähnyt ennen. Onneksi pongasin tämän paikan netissä, kun mietin tossa, että missä sitä kotimatkalla poikkeisi. Ja kun tää ei mun reitiltä, niin hyvä jos 20 kilometriä tuo lisämatkaa, niin on kyllä sen arvoinen tää poikkeama. Kyllä tonnekin päälle menee polku, niin kyllä me muuten tuollakin käydään vähän kurkkasemassa, kun se kerta menee tää reitti niin kuin täältä eri puolelta tätä mäkeä kuin mitä toi tontti tuolla oli. Niin kyllähän me kurkataan mitä täältä löytyy. Tää ei ole enää samannäköistä kuin on toi. Täältä semmoisen näyttää todella jylhältä toi itse Äijönvuori. Sitä me tutkitaan kohta lisää. Mutta kun kerran tännekin polku lähti, niin joo, mennään tänne nyt tässä vaiheessa. Ja tääkin näyttää nouseva aika lailla korkealle mäelle kyllä. Tai eiköhän tää sama Äijönvuorta oo kaikki. Tokkopa näillä kahdella eri nimeä on keskenään. Tai mistä minä tiedän, mä mistään mitään tiedä. Mutta tutkitaan näitä paikkoja, niin sitten opitaan tietää. Tämähän vaan jatkaa nousua ja nousua. Tuolla näkyy hienosti järvi oikealla puolella alhaalla. Ollaan nimittäin aika lailla korkealla siihen verrattuna. Mehän jatketaan ihan niin pitkälle tätä, kun tää polku vaan tässä jatkuu. Mitäs me täällä nähdään? Sinne on jäänyt, olipas liukas. Siihen on jäänyt tommoset kivenjärkäleet kanssa tuohon aika lailla jyrkkään rinteeseen. Sekin on haljennut sitten myöhemmin. Todennäköisesti se on ollut yksi järkele, mikä on jossakin vaiheessa sitten haljennut ja toinen puolisko vähän kellahtanut tuolla irti. Palataan tälle niin sanotulle polulle, missä näkyy eniten ihmisen tekemää kulumaa, niin ei aiheuteta sitten eri kohtaa lisää kulumia me. No onpa täältä näkymät. Ollaan nimittäin korkealla, huhhuja. Ja tuolla alhaalla näkyy rakennuksen kattoa, niin eipä jatketa tän pidemmälle. Eipä tästä kyllä kauheasti alas mentäskään välttämättä niin. On hienoja kallioita. Mut mehän lähdetään nyt tosta takas tonne ja pistetään kamera uudestaan päälle, kun päästään taas sinne luolien läheisyyteen. No niin, nyt ollaan taas palattu takaisin tämän järkäleen läheisyyteen. Ja tältä puolelta näyttäisi menevä polku, mikä johtaa tonne ylös. Katsotaan päästäänkö täältä ihan päälle asti. Kurkataan ensin mihin menee tää
kapeampi polku tässä vasemmalla. Tää taitaa tulla vaan, ei mitään vaan tulla tähän. Hetkinen, kyllä täältäkin pidemmälle pääsee. Mehän lähdetään heti kattoo. Tosta meni jyrkkä polku tuolta välistä tonne, mutta täältäkin tänne päin pääsee. Siinäkin oli aikalainen kiven halkeama. Ja tolla puolella tuolla on noita valtavia lohkareita, niin siellähän oli ne luolat tolla reunalla, mitä jo tossa tutkittiin. Tarkalleen en osaa täältä ylhäältä päin sanoa, että missä kohtaa tossa niistä mikäkin oli. Mutta siellä ei mennä ihan vieläkään tohon ihan päälle, koska tännekin päin jatkuu polku. Katsotaan mitä täältä tuleman pitää. Täällähän voi löytää vaikka mitä täältä, kun täällä vaan pyörii ja hyörii. Selvästi tää ainakin ohittaa niin kuin ton ylimmän kohan ja tulee jollekin toiselle tasanteelle tänne. Aha, olisikohan tää se puoli tuolta noin se polku, mitä mä alun perin kattelin, että niinku, mistä vois päästä tänne päälle. Mut se tuli tällaiseen kohtaan. Kattokaa nyt miten tää on halkeillut täältä joka paikasta. Oho. Siinäkin pistetään taas vähän valoa, jos näkyy. Ei paljon näin. Todella syvälle menee tommonen halkeama. Ja siis tätä halkeilua on joka paikassa täällä. Siinäkin on 5 metriä syvä reikä sinne. Tää on niinku irtonaisia tai toisistaan irti olevia valtavia lohkareita tää koko systeemi. Oho, ja siellä on niinku, mä nyt katsoin, että sielläpä on kaatunut paljon puita, mutta on taidettu kaataa. Tai sitten ne on kaatunut tielle ja... No joo, tuoltahan me käveltiin tuolta noin. Aivan järjettömiä kivenlohkareita. Ja vielä ei olla tuolla päällä. Pääseeköhän tästä tänne suuntaan niin, että ei ole vaarassa hajottaa itseään. Kyllä mä tonkin möykyn päällä olisin halunnut käydä, mutta en ota sitä riskiä, että lennän selälleni tommoseen railoon. Se on nimittäin syvä ja sieltä ei pois ole asiaa, jos sinne tippuu. Nyt jatketaan niinku tänne takaisin ja mennään taas sinne uudestaan sille polulle, mikä johti tonne ihan päälle. Kamera kiinni ja palataan kohta asiaan. No niin, nyt ollaan taas reittiosuudella tai polkuosuudella tai kiipeämisosuudella, miten tää pitää sanoa, missä ei olla vielä oltu. Ja ruvetaan olemaan itse asiassa jo melkeinpä ylimmällä pisteellä. Enää muutama askel ja on kallion korkein kohta. Täällä näin. Nyt ollaan ylimmässä pisteessä. Ja kattokaa miten putoo tonne alas. Tuossa oikealla näkyy yksityispiha. En kuvaa sinne päin, mutta on hänellä mahtavalla paikalla kämppä. Ja ei näkynytkään. Täytyy katsoa, päästäänkö me tuolta alhaalta jostakin tonne. Toi tasainen, minkä päällä äsken käveltiin, niin se tekee tommosen valtavan lipan tonne alleen. Päästäisiköhän sinne kattoon tuolta jotakin kautta. Yläkautta sinne ei päässyt. Mut pyöräytetään nyt ympäri, niin näette millaiset maisemat täältä päältä näkyy, vaitsi ei yksityistonttia. Lopetetaan tohon. Mä jään hetkeksi tänne kattelee ja ihailee maisemia. Pistetään taas kamera taskuun ja
kohta pyörimään. Nyt mä oon etsimässä sitä kalliolippaa, minkä näytin teille tuolta ylhäältä. En tiedä toki vielä näkyykö se kamerakuvaa. Niin löytyipähän sitten yksi luola vielä lisää. Tonne menee tollanen. Joten tonnepäin yritetään päästä mekin. Oho, se kivi keikkuu jalan alla. Mennään varovasti. Wow. Tää on näistä luolista varmaan isoin. Pistin jo ton otsalampukin pois päältä, mutta pistetään takas päälle. Tänne me päästään ihan sisällekin. Huhhuh. Kuinka pitkälle tää jatkuu? Todella kauas. Tässä olisi tämmönen kohta, mikä pitäisi ryömiä tosta yli. Siitä on jotkut ainakin mennytkin. Pääsisinköhän mä tosta jotenkin? Mä tarvitsen jättää ton repun selästä tähän kohtaan. Ja sä siihen. Niin yritetään me päästä tonne syvemmälle jotenkin tosta. Vähän hankala tästä on mennä. Ei tollain päin, ei jalkoja. No niin, mä oon ihan kylelläni täällä. Meen. Vau. Wow. Huhhuh. Tää on ihan ylivoimasti isoin näistä luolista. Ja siinä on joku pitänyt joskus nuotio. Ja tää sen kun jatkuu. Kattokaa. Tonne jatkuu. Sinne pitäisi oikeasti ryömiä. Se jatkuu 5-6 metriä ainakin sinne. Ja saman verran jatkuu tonne. Ja nyt kun mä pääsin tosta kapeasta kohdasta, niin täällä on mulle täysi seisoma korkeus tää luolas. Tuolta välistä me tultiin äsken. Onpa upea. Todella upea. Päästäisikö me vielä tästä kurkkasemaan tohon, mitä tuon yhden taakse näkyy. Nyt. Oho. Tänne. Jaa, se loppuu siihen sinne. Ei se jatkunut sen enempää. Mitäs tuolla välissä näkyy? Jaa, sen järkeleen taakse vielä jatku sen verran. Joku eläin siellä on käynyt, kun siellä on paskakasa. Ihminen tonne ei oo mahtunut. Vau. Wow. Huhhuh. Mykistävä mesta. Aha, sit meidän pitäisi pystyä ja onnistua ryömimään tästä välistä takaisin tonne. Tää on taas tää kohta, missä mä joudun vetää ihan kyljellä. Ja nyt kuuluu auton ääni. Tossa viereiset talot lähti joku. Tosta menee ihan vierestä tietontille. Ei täältä ei ole helppo tulla pois. Eikä sitä ainakaan helpota se, että on toisessa kädessä kamera. Mut kyllähän täältä pois tullaan. Tietysti kun sinne ollaan mentykin. Repun työ ollaan taas päästy ja tehdään viimeinen kurkkaus tonne luolaan. Tuolla, missä on toi kirkkain kohta, niin siellä äsken istuskeltiin. Kyllä kannatti ryömiä sinne. Otetaan tosta toi reppumatka. Ei muuta kuin ulos täältä kokonaan. No niin, nyt ollaan luolan ulkopuolella. Tutkitaan vielä, löydetäänkö se lippa. Toi on se kalliolippo varmaankin, mikä näkyy tonne ylös. Tuosta vähän kun menee eteenpäin, niin se näkyy ehkä vielä suurempana. Mutta se menee näin mä sit jo yksityisalueelle ja sinne mä en kamerakädessä mene. Ja toi tossa ihan vieressä, toi oli se suurimman luolan suuaukko, missä äsken oltiin sisällä.
Huhhuh. Tää oli kyllä todella mykistävä ja todella hieno mesta. Onneksi lähin ettiin tota lippaa, olisi toi suurin luola jäänyt löytämättä. Enhän mä tiedä, vaikka olisi vieläkin suurempi luola, mutta meikäläinen ei ainakaan löytänyt ton suurempaa. Tulkaa itse ihailemaan näitä. Mä pistän vielä tähän ton luolan tarkat koordinaatit nimenomaan tälle suurimmalle luolalle. Niin kannattaa toki, kun tuutte koordinaattien avulla siihen, niin pyörii ympäri tää koko valtava kiviröyhkiö, missä näitä luolia on. Ja käydä myös sen yhden polun päässä, missä mekin käytiin yhdessä ihailemassa sitä järvimaisemaa. Mut joo, koordinaatit löytyy varmaan nyt just tästä ruudusta jostakin. Ja sitten ne on myös tuolla filmin kuvauksissa. Katsotaankin, jos saatais vedettyä täältä kallion sisästä loppujuonto tällä kertaa. Tai perinteinen loppuhöpinä. Tää on kyllä ehdottomasti kohde, mihin kannattaa tulla vaikka kaukaakin. Mä en ole ikinä nähnyt näin monta luolaa näin pienellä alueella. Ja tää, minkä sisässä nyt istun, niin tää on kyllä yksi upeimmista, ainakin Etelä-Karjalan luolista, mitä mä tiedän. Mut ei tällä kertaa sen enempää. Tuu säkin tänne nauttimaan tästä paikasta ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!